ja mitä mainiointa torstaita. Kello on 11 ja nyt alkaa päivän hauskin ja hienoin ja mahtavin ohjelma, nimittäin arpa.fi, hyvän tekeväisyys Arpa Show. Minä olen juontaja Kana. Ja hei, mä haluan nyt heti kärkeen onnitella kaikkia nimipäivän viettäjiä tänään, joista yksi on minä, eli Marianna. Tästä tulee nyt onnea Marja, Jaana, Marjo, Marita, Marjatta, Marjut, Marianne, Maritta, Marjaana, Marjukka ja Jatta! Uhuu! Ja tietysti Marianna, eli minä, eli hyvää nimipäivää. Yes. Tästä tulee ihan mahtava päivä. Hieno lähetys tulossa. Ihanaa, että olet siellä. Hei, nyt mennään katsomaan meidän Arpa-jutuista pikkunen video. Lähetä viesti Arpa-numeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon paljon muuta. Lähetä siis heti viesti ARPA-numeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. Jee, siinä näitte nyt pikku katsauksen meidän hienoon arpajaiskampanjaan. Elikkäs tosiaan keräämme varoja hyvän tekeväisyyteen eläimille Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Ja sulla on mahdollisuus olla mukana tässä hyvän tekeväisyyshommassa ostamalla tämän suoran lähetyksen aikana puhelinsoitolla meiltä hyvän tekeväisyys arpa tai vaikkapa monta. Eli puhelinnumero on tuossa 0600 03 0002. Se on meidän arpapuhelinlinja. Sä voit soittaa siihen, jos sä oot yli 18-vuotias, eli täysi-ikäinen. Ja yksi puhelinsoitto on yksi ostettu hyvän tekeväisyysarpa. Yksi arpa maksaa vähän yli 6 euroa ja sulla on mahdollisuus heti olla onnekas ja voittaa joku tuhansista arpavoitoista. Siellä on siis vaikka mitä hienoa. Osa voitoista näytetään tuossa meidän pikkulaatikosta tuossa, samaten kuin säännöt. Sen lisäksi sulla on mahdollisuus olla vielä lisää onnekas, nimittäin päästä vastaamaan meidän tietokilpailukysymykseen, josta voi voittaa sitten ostoslahjakortteja. Ja varmaan kerkesittekin jo huomata, että tänään me funtsaillaan ammattia. Tässä kuulkaas olisi nyt tarkoitus löytää ammatti, jossa on yksi kappale A-kirjainta. Eli sellainen ammatti, suomalainen ammatti, suomenkielinen ammatti, ammatin nimi, jossa on siis yksi A-kirjain. Joo, kyllä. Näin. Ja hei, heti kun keksit sellaisen, niin täräytäs puheluun 0600 03002. Meillähän otetaan sitten näitä arvan ostaneita henkilöitä sattumanvaraisella hetkellä, sattumanvaraisesti tähän suoraan lähetykseen, niin pääsee sitten juttelemaan mun kanssa. Ja sit mä haluan tietää ehkä, että mitä sulle kuuluu ja mitä meinaat tehdä tänään taiteiden yönä, jos jotain. Ja että mikä on sun vastaus. Eli mikä ammatti voisi sisältää yhden A-kirjaimen? Jos keksit ja menee oikein, niin palkinnoksi tuosta sitten tuommoinen ostoslahjakortti. Nyt on 10 siinä tarjolla jollekulle. Yes! No, kukahan mahtaa olla? No niin, siellä on jo arva nostanut henkilö linjoilla. Ensimmäinen onnekkaista, moikka vaan, kukas siellä? Kaija. No terve Kaija, hei, hyvää torstaita ja hyvää taiteiden yötä. Kiitos. Paitsi ei ole vielä yö. Nyt on siis taiteiden yöpäivä, eiks niin? Joo. Mahtavaa. Vähän kaukana vaan. Niinkö? Mitä, ootko meinannut mitään tehdä tänään? No en tee mitään tänään. Okei, eli otat rennosti. Kyllä. Hyvä. Hei, sulla on varmaan joku ammatti mielessä. Mikäs olisi? Pappi. Pappi. Pappi, pätevää. Sait potin siitä, 10. Pappi, apua, hui, kynä meinasi lentää. Pistetään pappi tänne. Pappi, noin. Se oli hyvä vastaus. Ja siitä lähti sitten pottia. Ja hei, seuraavaa pukkaa. Eli siellä on taas onnekas arva nostanut henkilö linjoilla. Heippa vaan, kuka siellä? Seija. No terve Seija, hei, huippua. Hienoa, sulla oli hyvä tuuri, pääsit suoraan lähetykseen. Onko sulla mitään taiteiden yösuunnitelmia?
ikinä käynyt semmoisessa. Ai eihän. Siis ajattele, että meillä on 200 metrin päässä semmoinen puutarha, semmoinen Lullen lempikahvila. Sillä on puutarhassa kahvila ja se puutarha on ihan niin kuin joku satumaailma, niin mä oon menossa sinne. Siellä on hienoa. Oi, se on ihanaa varmaan. On. Hei, mikä ammatti sisältäisi yhden A-kirjaimen? Kanttori. Kanttori. No siellä on. Oikein meni. Hyvä. Hyvä, laitetaan kanttori tänne. Kanttori. Avot. Siinä olisi kanttori. Jaas, ja lisää. Siellä on Arva nostanut henkille linjoilla. Heippa, kuka siellä? No Jukka täällä, hei. No terve Jukka. Mikäs sulla on meininki? Mitäs tässä? Meidän taiteilijoilla on täällä keskellä metsää, kato, niin täällä on aina taiteilijoilla. Okei. Hei, mutta kerropa mulle, että minkälaisesta taiteesta sä tykkäät? Minä? Niin. Aika monenlaisesta. Okei. Okay. Vaikea tässä nyt sanoa yhtä nyt yhtäkkiä näin vaan. No okei, onko mieluisemmat veistokset vai maalaukset? No maalaukset kyllä ennemmin. All right. Selvä pyy. No, mutta katsotaan, mikäs ammatti sulla olisi nyt mielessä? Parturi. Parturi! Aivan oikein. Siitä lähti pikkupotti sinulle. Parturi, hyvä Jukka. Parturi, noin. Sitten tehdään silleen, että lähdetään etsiä ammatti, jossa on 2 A-kirjainta. Joo, voi vitsi, tää on niin hauskaa. 2 A-kirjainta nyt. Siellä on arvaastanut henkilö linjoilla. Heippa, kuka siellä? Kaija. No terve Kaija. Hei, hyvää torstaita. Samoin. Ihanaa. Ihanaa, kun sä katsot meidän ohjelmaa ja pääsit linjoille. Meillä kuule just lisääntyi tähän, että tarvitsisi nyt olla 2 A-kirjainta tässä ammatissa, niin keksisitkös? Juontaja. Juontaja. That's right, kyllä. Onneksi olkoon. Hyvä kymppi. Se oli hyvä. Hyvä Kaija. Juontaja, se on tosi hyvä ammatti, vaikka itse sanonkin. Hauskaa, me tuossa äsken tuotannossa jutusteltiin näistä ammateista ja tuli puheeksi semmoinen, että aika usein kun me etsitään näitä ammatteja, niin tulee kirkollisia ammatteja. No hei, niin tuli 2 heti kärkeä, pappi ja kanttori. Ja no sit tuli parturi Jukalta ja sitten äsken tuli Kaijalta juontaja ja mä sanoin, että joo, että kun mä oon täällä ruudussa, niin sitten yleensä joku sanoo kyllä juontaja ja näin tapahtui. No niin, katsotaan, mikä ammatti löytyy meidän seuraavalta arvanostaneelta henkilöltä, joka on nyt linjoilla. Moikka, kuka siellä? Jukka. No niin, yes. Nyt on kuule 2 A:ta kehissä, eli 2 A:n ammattia etsitään. Mikäs olisi sulla mielessä? Toimittaja. Toimittaja. Perfect. Toimittaja on hyvä. Joo. Toimittaja. Tähän olisi käynyt tietysti myöskin tyhjän toimittaja. Sekin on melkein ammatti. Hei. Pistetään nyt sitten vielä vähän vaikeustasoa ylemmäksi. Aletaan etsiä ammatteja, joissa on 3 A-kirjainta. Ja laitetaan pottiin 30. Eikö se ole aika hyvä? Joo. Eli 3 A-kirjainta ammatissa, ei vähempää eikä enempää, tasan 3. Semmoista ammattia nyt etsimme. Ja 30 potissa. Ja vitsi, mä olisin halunnut kyllä, että joku olisi sanonut taiteilija, mutta siinä on nyt vaan 2 A-ta, niin se ei enää käy. No niin, katsotaan, siellä on arvaastanut henkilö linjoilla. Moikka, kuka siellä? Seija. No niin, Seija, jees, sulla on vaan hyvä tuuri tänään. Joo. Ihan mahtavaa. Nyt olisi kuule 3 A:n ammatti hakusessa. Ootko keksinyt? Matkaopas. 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 Wow, it works. Sehän toimii, matkaopas. Ja tiedättekö mitä, mäpä arvaan, että Seija keksi sen siitä, että minun armas juontajakollegani Anne-Mari on ollut myöskin matkaopastirkkuja, vaan sinne Anne-Marille, jossa olet olemaan Kanamalla kurkkimassa. Matkaopas mainittu, yes. Ja hei, mitäs sanoitte, pitääkö laittaa lisää A-kirjaimia? Näinkö sanottiin? Haloo? Jahas, ja 40 pottia, kyllä se näin on, että
vetästiin nyt sitten tuo matkaopas tuohon ja nythän me etsitään jo 4A:n ammattia, mitä ihmettä? Nyt kuule, pistittepä tuotanto nyt oikein jekut peliin taas. Tätähän joutuukin miettimään vähän pitempään, nyt olisi 40. Eli 10 per A. No niin, puhelin soi. Siellä on onnekas arva nostanut henkilö linjoilla. Heippa vain, kukas siellä? Kaija. No terve, Kaija. No niin. Toivottavasti sulla on nyt sellainen ammatti mielessä, jossa on 4A-kirjainta. Löytyykö? Täytyy laskea. Joo. Kampaaja. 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 Hei, sehän toimii. Jes, 40 on sun. Aivan huippua, hyvä Kaija. Kampaaja. Vitsi, että oli muuten hyvin keksitty. Mulla oli mielessä joku muu, mutta eikä ollenkaan tuota kampaajaa. Hei, sit tärähtää. 50 laitetaan pottiin. Ja tänne lisääntyy vielä 1 A-kirjain. Voiks tämmöstä olla? Mitä ihmettä? Viis A-kirjainta. Sellainen ammatti, joka sisältäisi 5 A-kirjainta. 50 siitä. Mitähän niitä voisi, voisiko sellaisia olla jotain? Siis pakkohan on olla. Tätä nyt muuten täällä kyseltäisi. Tässähän joutuu nyt ihan oikeasti vähän miettimään, että mikä se voisi olla. Aika paha. Mä keksin taaskaan yhtään näin äkkiseltä. Mikä voisi olla? Ei kyllä niitä A-kirjaimia aina niin kuin tuntuu puuttuvan. Pistetään pottiin vähän lisää rahaa. Ehkä se yksi A sieltä löytyy. Noin, 70 olisi nyt potturaisessa. Sehän on hyvä. Mutta joo, 5 A:n ammatti. Mikä voisi olla? Tässä on nyt ollut kaikenlaisia hyviä. Pappi, kanttori, parturi, juontaja, toimittaja, kampaaja, matkaopas. Joo, se oli hyvä se kampaaja. Siinä oli 4 A:ta. Nyt tarvitaan tosiaankin 5. Mikä voisi olla? Ei vitsi, melkein luulin keksineeni, kuulkaas. Hei, pistetään 100 potti. 100 potti, eli vähän nostetaan sitä pottia, että saadaan vähän tsemppiä tähän juttuun. Mä yritän nyt kans laskea, kun mä oon nyt melko varma, että tää yksi ainakin olisi. Ottakaas nytte. Mä ajattelin, että taidemaalari olisi ollut tosi hyvä, mutta siinä on kyllä vaan 4 A:ta. Mulla on vähän nyt nämä taiteelliset ammatit näköjään mielen päällä, koska tänään on taiteiden yö. Mä oon ehkä innoissani, koska mä en ole käynyt taiteiden yön hulinoissa siis moneen vuoteen. Sattuneesta syystä aina on ollut jotenkin kiinni niin kuin joko kotihommissa tai töissä tai jossain, tai niin väsynyt, etten ole jaksanut, mutta tänä iltana, for the first time in history. Siis todellakin pitkästä aikaa on lähes taiteiden yön rientoihin. Ja hei, arvatkaa mitä, se on niin ihanaa, kun meistä muutaman 100 metrin päässä, siis tosi lähellä nurkilla, on sellainen aivan ihastuttava puutarhakahvila. Lullen lempikahvila, joo, Lullelle terkkuja. Lullen lempikahvila, sinne on menossa, se on siis semmonen. Siis niin kuin, miten mä nyt sanoisin, niin kuin, että tuntuu,
tuntuu ihan siltä, että olisi itse kömpinyt kanin koloon ja sieltä tullut sitten ihme maahan. Se on aivan mahtava paikka. Siis siellä on valoja ja siellä on sellaisia taianomaisia hahmoja ja koristeita ja siis pieniä soppia, missä voi hengailla ja ihania erilaisia kalusteita. Siis niin siisti. Ja sit se on varmasti hieno, kun tänään tulee tietenkin vähän pimeätä, kun on jo elokuun, mikä on puoliväli, 15. päivä, niin on. Elokuun puoliväli on jo, niin sinne tulee vähän pimeää sitten tonne ulos, niin on tosi ihanaa siellä. Niin sinne olen menossa. Hei, 30 lisää pottia, että saadaan tämä 5A:n ammatti. Se ei nyt selvästikään ollut taidemaalari. Mut joo, toivottavasti sulla on hauska torstaipäivä luvassa ja torstai-ilta etenkin. Jos olet menossa johonkin taiteiden yön juttuihin, niin siis nauti. Ihanaa, että tällaista järjestetään. Kyllä mä oon sitä mieltä, että vaikka mä en ole itse nyt päässyt moneen vuoteen, niin siis mä oon aina ollut tosi iloinen, että taidetta tehdään ja taiteella juhlitaan ja sitä voi nähdä eri paikoissa. Ja siis vau, taide on vaan bestiest. Siis maalaustaide, veistostaide, valokuvataide, videotaide, tanssitaide, kaikkea ja taidetta. Siis taidetta, mä rakastan taidetta. Hei, nyt pannaan parikymppiä vielä pottiin, 150, niin mitä sanotte? Ammattia, 5A:n ammatti, mikä voisi olla? Keksitkö? Jos keksit, niin pistäs puheluun tulemaan 0600 03002. Mikä nyt olisi? Mikä olisi se? Niin, semmonen joku ammatti, missä olisi 5A-kirja. No, en kyllä nyt keksi, mutta ehkä se auttaa, kun pistetään tämmöinen kaunokainen tasaluku tuohon pottiin. Ja hei, nämä potit on tosiaan ostoslahjakortteja, eli pääsee shoppailemaan. Olla. Kyllä nyt on pakko olla jotain. Ootas, mä nyt yritän oikeasti miettiä, että mitä nyt voisi olla. No niin, nyt mä tarkastan. No niin, hyvät ihmiset, hyvät kansalaiset. Arvatkaas mitä mä oon keksinyt. Mä oon keksinyt yhden ammatin, jossa on 5A-kirjainta. Joten tää on hyvä sulle, koska tätenhän mä voin vähän niin kuin auttaa. Että ainakin nyt yksi on mun tiedossa ja mä oon keksinyt sellaisen ammatin, joka on oikeasti olemassakin. Ja. Mitenköhän mä tätä nyt vähän vinkkaisin? Siis mä uskon, että tämän ammatin kyllä tietää siis todella, todella moni suomalainen. Ja etenkin ehkä vähän vanhemmat ihmiset tietää tämän ammatin. Pistetään 50 nyt pottiin. Lisää 250. Eli tämän ammatin tietää ihan varmasti. Siis varmasti kaikki vanhat ihmiset, vanhemmat suomalaiset. Ja kyllä aika moni nuorempikin suomalainen varmasti tietää tämän ammatin. Ja
Mä voin ehkä antaa semmoisen vinkin, että tämän toki kyllä harva tietää, mutta tää on ehkä yllättävää. Mä oon nimittäin itse joskus nuorena ollut vähän niin kuin sellaisissa töissä. Vähän niin kuin. Mä olin vähän niin kuin kind of tekemässä sitä työtä. Toki olin vasta niin kuin tosi nuori ja en saanut siitä palkkaa, mutta tiedän. Tiedän, mitä siellä tapahtuu. Oli vaan se hämmentävä vinkki. No, mutta jotkut ehkä tietää. Tämän ammatin harjoittajia voisin sanoa, että tämän ammatin harjoittajia on vähemmän täällä niin kuin suurissa kaupungeissa. Niin kuin, ei ole, niin kuin Helsingissä en usko, että tätä ammattikuntaa on oikeastaan edes yhtään. Niin kuin täällä kaupungissa. Niin kaupungeissa tätä ammattikuntaa ei tarvita. Mutta sitten niin kuin siellä vähän niin kuin kaupungin ulkopuolella ja kyllä ihan niin kuin koko Suomessa niin kuin löytyy tämän ammattikunnan harjoittajia. Tämän ammatin harjoittajille ammattikunnan edustajia. Joo, näin se kuuluu sanoa. Apua, mua nyt jännittää. Mä voisin vinkata vaikka mitä, mutta ettei tästä tule nyt sitten liian helppo. 250 on kumminkin nyt potissa. Ja siis hei, mulla on siis se yksi ammatti mielessä, mutta toki jos sä oot keksinyt jonkun ammatin, jossa on 5 A-kirjainta, niin mikä tahansa 5 A-kirjaimen ammatti on hyvä. Niin, meillä ei ole nyt sitä kirjekuorta tässä, että ei tarvi keksiä, että mikä siellä olisi. Niin nyt ei ole sitä. Niin, mutta et mulla on mielessä yksi, niin mä yritän nyt tehdä helpommaksi tätä, että keksitte ainakin yhden. Pitäisikö antaa ehkä joku kirjainvinkkikin? Hei, mä oon nyt niin reilulla tuulella, koska hei, taiteiden yö ja ihana torstai ja Mariannan nimipäivät, eli omat nimppariin. Mä annan teille pari vinkkiä. Joo, saatasko vaikkapa ensimmäinen ja viimeinen kirjain tästä ammatista? Padanks! Siinä, ohohoho, niin, tää on kyllä aika älyttömän pitkä ammattinimi. What? Niin, kattokaas, nyt mä oon vähän tällainen. Mä keksin tällaisia pitkiä juttuja. Siinä nyt on, katos, se alkaa M-kirjaimella ja loppuu A-kirjaimeen. Ja siinä on nyt melko monta sitten noita kirjaimia siinä välissä. Kuka keksii? Niin, mun vinkit nyt oli sellaiset, että tämän varmasti tietää vanhemmat suomalaiset. Joka ikinen vanhempi suomalainen varmasti tietää tämän. Ehkä ihan nuorimmille ei ole niin tuttu. Ja varsinkaan kaupungissa asuville nuoremmille ei ole ehkä ollenkaan tuttu. Mutta mulla on nyt toivo sitten meidän vähän vanhemmissa katsojissa. Ja tosiaan kaupungeissa tätä ammattia ei hirveämmin tavata. Ehkä niin kuin Helsingissä siellä kaupunkialueella, niin ei ole tarvetta. Että tää on vähän enemmän sitten siellä. Ja vähän niin kuin maalaisemmissa ympäristöissä ja sitten kumminkin koko Suomessa. Koko Suomessa on tarvetta tämän ammattikunnan edustajille. Mikähän voisi olla? Ja nyt ei ainakin ratke se, että tuolla viimeisenä kirjaimena on sitten yksi niistä A-kirjaimista. Että tämän M:n ja ton A:n väliin tulee 4 A:ta. Ja sitten liuta muita kirjaimia. Mikä voi olla? Mm-hmm.
Alkaako raksuttaa? Raks, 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 raks. Vai tarvitteko jotakin vinkkiä? No pitäisikö antaa joku kirjain? Tuotanto, annetaanko joku kirjain? Okei, sinne tuli. Tossa. Eli 1A on M-A. Vähän niin kuin Marianna. Niin. Hauska muuten, että niipäivä sankarit alkaa. Alkoiko ne kaikki M-A? Mun pitää katsoa. 300 euroa, hei, ihan mahtavaa. Mut joo, katsotaas mitkä ne nimipäiväsankarit. Joo, kaikki nimipäiväsankarit tänään alkaa MA, eli tää on muuten aika sopiva ammattikin sitten, koska se alkaa MA. Yes! Eli hei, onneksi olkoon vielä kerran Marja. Ja ei, kato Jaana ei alkanutkaan MA, no mutta hei, poikkeus vahvistaa säännön. Marja, Jaana, Marjo. Marita, Marjatta, Marjut, Marianne, Maritta, Marjaana. Marianna, Marjukka ja okei, siellä oli vielä Jatta. Mut hei, onneksi olkoon, hyvää nimipäivää. Jee, kiitos. Joo, siellä oli jo, postasin tämän postauksen tonne mun Facebook-sivulle, niin siellä kerkesi jo Pertti onnitella ja Leila pisti ruusukimpun sinne. Ja hei, tuotanto antaa 50 lisää pottiin. Kiitos, ihanaa. Joo, tää on niin hämmentävää, koska mä en siis ikinä muista mitään nimipäiviä, enkä syntymäpäiviä, enkä mitään merkkipäiviä, siis omia, enkä kenenkään. Niin, kyllä ihmiset saa kyllä kärsiä minun kanssa, kun minä aina unohdan. Mutta tänään mä muistan nämä nimipäivät, niin nyt celebration. Mut hei. Tin, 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 tin. Mikä ammatti voi olla kyseessä? 5A:ta. Tätä me nyt etitään. M-A alkaa. Viimeinen kirjain on A. Okei, okay. Mä voin varmaan jo sanoa, että tätä tarvitaan enimmäkseen maaseudulla. Mm. Tää ammatti... Lisäksi, että tarvitaan siis, ei tarvita kaupungissa. Mm? Mutta tämä koostuu kahdesta sanasta, eli tämä on siis yhdyssana tämä ammattinimi. Joo. Niin tuotanto, saataisko me sen toisen sanan ensimmäinen kirjain? No niin, eli se alkaa siis L-llä. Tämän ammatin ensimmäinen sana alkaa M-A ja se toinen sana alkaa L-kirjaimella. Mm. Ja niin kuin huomaatte, niin nyt meillä on jo siis, tossa on 1A, tossa noin, tossa, ja tuolla on toinen A. Eli nyt enää puuttuu sitten 3 A:ta ja joitain muita kirjaimia. Tuolta, ding, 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 tuolta noin. Niin sitten kuulkaas. Kyllä sitten lähtee, ja ei nyt varmasti lähtee, kun pistetään 50 lisää pottiin 400 euroa ostoslahjakorttina. Ja hei niin, näitä ostoslahjakorttejahan voi käyttää GoGift nettikaupassa. Noniin. Tää on vissiin aika hankala. Mm. Tää on aika hankala. Itse asiassa mähän keksin tän ammatin tässä aamulla. Niin, aamulla kun tulin studiolle, niin keksin, että hei vitsi, tää on muuten hyvä ammatti, että tää voisi olla tässä. Ja näköjään se on aika hyvä ja aika vaikea, mutta tässä tulee nyt vinkki. Eli tämä henkilö mahdollistaa vapaa-aikaa toisille henkilöille. Mm. Ja maaseudulla. Mm. Tämä henkilö mahdollistaa vapaa-aikaa toisille henkilöille maaseudulla. Siinä on nyt yksi vinkki. Mä annan kohta lisää vinkkejä, mm? Jos tuntuu, että ette keksi. Niin, kun tämä henkilö tulee töihin, niin sitten toiset pääsevät vapaalle. Mm, pääsee viettämään sitten omaa aikaa.
Ja maaseudulla. Ei, kaupungissa ei tarvita. Mikähän voi olla? Tää on aika jekkumainen. Mä oon itse asiassa aika ylpeä itsestäni, että mä oon keksinyt tän. Joo, kyllä musta oikeastaan tuntuu, että koska tässä on nyt ensimmäisessä sanassa on kaksi ensimmäistä kirjainta, ootte saanut, niin laitetaan tonne L:n peräänkin sitten se seuraava kirjain. Eiks niin? No niin. Ma lo a maloa. Mitähän sekin tarkoittaa? Ui, se on varmaan jollain portugali- tai espanjan kielellä jotain maloa. Vautsi! Keksitkö? Maloa, haloa. Ei vitsi, nää on hauskoja. Joo, mitä vitsiä. No, mutta noista ei ole nyt hyötyä, noista, mitä tuonne on jo aiemmin kerrottu teiltä arvanostaneiden henkilöiden toimesta. Niistä ei nyt ole enää hyötyä, mutta ne oli hyviä ja saatiin pottia jaettua. Hei, nyt on todella hyvä potti, 450. Ja ammatti, jossa on 5A-kirjainta. Hei, jos sä vasta tulit kanavalle, niin tervetuloa! Hyvää torstaita juuri sinulle. Ja ei muuta kuin istuhan alas ja rupeahan miettimään tätä meidän tietokilpailutehtävää. Eli mitä ammattia tässä nyt etsitään? 500 € on potissa. Tämä ammatti mulle tuli mieleen aamulla, kun tulin studiolle. Ja nythän se on sitten tässä arvuuteltavana. MA alkaa ensimmäinen osa sitä ammatin nimeä ja LO alkaa sitten se toinen osa. Eli tämä on kahdesta sanasta koostuva. Ja tätä tarvitaan maaseudulla. Ja hän, kun menee työpaikalle, niin sitten tapahtuu niin, että ne toiset tyypit sieltä työpaikalta lähtevät viettämään omaa aikaa, eli pääsevät vapaalle. Tärkeätä hommaa. Mä luulen, että siellä nyt on jollain jo kyllä välähtänyt, että mikä tää olisi. Ja mä uskon kyllä, että siis, niin kuin mä nyt aiemminkin jo sanoin, niin nuorisosta välttämättä ei tää ammatti ole kaikille tuttu. Eikä tuu ajatelleeksi, että joo, että tämähän on itse asiassa ihan älyttömän tärkeä ammatti. Ja hei, pistetäänkö sinne 50? No pistetään, joo. Hyvä. Kato, tsemppi rahaa nyt vähän siihen pottiin. Varmasti kaikki suomalaiset, vähän vanhemmat ihmiset tietää tämän ammatin. Ja niin, tosiaan minä olen siis tehnyt vähän näitä hommia silloin, kun olin pieni. Olin tuolla meidän mökillä Liberissä. Ja siellä sitten oli sellainen paikka, missä kävin vähän auttelemassa näissä hommissa. En nyt viitti vielä liikaa neuvoa, koska sitten te kaikki keksitte, kun mä tykkään, että se on kiva, että joutuu miettimään oikeasti sillä omalla pääkopalla. Niin, omia aivoja joutuu käyttämään ja sit kun sen tajuaa ja hoksaa, niin ping, siitä tulee tosi hyvä fiilis. Eli jos et ole vielä keksinyt, mikä tää voi olla, niin nyt miettimään. Nyt miettimään. 550 potissa. Heti kun keksit, mikä tää on, niin pistä puhelua tulemaan. Mitäköhän tähän nyt vielä antaisi vähän apua, ettei tästä tuu nyt ihan liian helppo. Hei, jos mä annan jonkun kirjaimen. Joo, okei. Okay. Koska tuossa toisessa sanassa on toi viimeinen kirjain, niin saataisko me tämän ensimmäisen sanan viimeinen kirjain tuohon L:n eteen? S! Slow! Ei, me ei olla mitenkään slow. Ei olla hitaita. Hei, ja nyt pottia isommaksi, niin ei ainakaan hidastella, eiks niin? 600, hei. Yes, eli tää S
on nyt tämän ensimmäisen sanan viimeinen kirjain. Eli se alkaa MA ja viimeinen kirjain on S. Ja siitä lähtee heti tämä LO ja sitten viimeinen kirjain on A. Yes. Kyllä. Ja sinne jonnekin matkan varrelle tulee vielä 3 A-kirjainta ja muutama muu kirjain. Ja 600 euroa on nyt potissa. Kuka keksii? Jos sä oot keksinyt, niin hei, nokkelaa! Siistii. Sitten voit lähteä mukaan ja taistellaan vähän meidän hienosta palkinnosta. Tai no ei tässä tarvitse taistella. Se on se onnen taisto. Onnen potkua odotellessa. Niin jos haluat, että saat mahdollisuuden olla onnekas, niin täräytä arpapuhelua tulemaan. Eli soita puhelimella tuohon meidän puhelinlinjalle 0600 03002. Jos sä oot täysi-ikäinen eli yli 18-vuotias, niin silloin sä saat lähteä mukaan. Et valitettavasti nuoremmat ei saa osallistua. Sori vaan. Mutta juu, tosiaan 0600 03002. Kun sä soitat siihen numeroon, niin sä ostat sille yhden hyvän tekeväisyysarvan. Joo. Ja me kerätään näillä arvoilla rahaa noille eläimille. Siis kyllä, eläimille eli Turun eläinsuojeluyhdistykselle. Yksi arpa, yksi puhelu, maksaa vähän yli 6 euroa ja sä voit sillä puhelulla voittaa jonkun arpavoiton. Ja sen lisäksi sä voit olla onnekas ja pääset vastaamaan tähän kyseiseen kysymykseen, eli mikä ammatti. Nyt on 650 potissa, eli älyttömän hyvä potti. Ja hei, kun mä nyt äsken puhuin siitä, että me kerätään arvoilla rahaa eläimille, niin tähän ammattiin liittyy myös eläimet. Siinä teille uusi vinkki. Yleensä siihen ammattiin liittyy eläimet, mutta on varmastikin mahdollista myös, että tätä voi tehdä ilman myöskään ilman niitä eläimiä, kun on sellaisiakin paikkoja. Mutta pääasiassa tämä on sitten sitä varten, että kun siellä paikassa, mihin tämä tyyppi menee töihin, niin siellä on eläimiä. Ja sitten niitä hoidetaan. Apua, annoinkohan me liikaa vinkkejä? Nyt varmaan kyllä kauhean monella jo välähti. Ding. Oliko liian helppo vinkki? No, toivotaan, ettei. 650, tidi! 5 A:n ammatti. Tässä on kirjaimi MA alkunen. Ensimmäinen osa siitä ja SL loppuu se eka sana. Sitten LO alkaa se toka sana. Ja A on sitten tuolla viimeisenä. Tidi! Kukaan keksii. Kuka vie meidän torstain potin? Niin, tiedän, että tää on aika jekkumainen myös. Mä oon ylpeä itsestäni, että keksin ton. Yes, yes. Hyvä, hyvä. Tiedättekö mitä, mä voin kertoa teille tästä ammatista nyt jotain. Tää on aika niinku uniikki ammatti. Uniikki suomalainen juttu. Siis Ruotsissa ja muissa maissa on kyllä tällaisen ammatin harjoittajia, mutta Suomessa uniikin tästä jutusta tekee se, että kunnat maksavat näiden tyyppien palkat. Eli nämä on kunnan palkkaamia työntekijöitä. Eli missään muussa maassa valtio tai kunta tai mikään ei niinku osallistu näihin palkkakustannuksiin, vaan sitten nämä tyypit, jotka haluavat päästä viettämään omaa aikaa, niin joutuvat maksamaan itse tälle henkilölle, että tämä tulee sinne maaseudulle ja niin, siellä hoitaa sitten niitä eläimiä. Joko keksit? Hei, mä annan nyt viimeisen tarjouksen.
tämän uniikin ammatin ratkaisemisesta. Ja hei, se olisi 700 €. Ihana lahjakorttipotti. Nyt tän enempää rahaa tästä ei nyt heru tällä kertaa. Mutta mä toivoisin, että joku keksisi tän. Kukahan se on? Toivottavasti ei käy kuulkaa nyt silleen, niin kuin eilen kävi lähetyksessä valitettavasti, että meidän pääpotin puhelussa arvan ostanut henkilö oli lähtenyt kuulkaas jo pois ja heittänyt sen vastauslappusen roskikseen ja joutui sieltä kaivamaan sitä ja vai mitenhän siinä nyt kävi? Ei kun tää oli edellisenä päivänä. Joo, tää oli toissapäivänä. Joo, se ratkesi hyvin, mutta eilen kävi silleen, että ei ollut tarkastettu sitä vastausta, että onko se oikein. Niin sitten siinä sörssittiin ja se meni väärin ja sitten ei sitä pottia voinut jakaa, koska se vastaus oli väärin. Niin nyt olkaa sit tarkkoina. Nyt mä en halua mitään väärää vastausta. Toivon, että keksit tämän ammatin ja kerrot sen sitten mulle tässä suorassa lähetyksessä puhelimessa. Ja toivottavasti me puhutaan ihan kohta, tai vaikka heti, mulle käy. Puhelinkin on täällä. Miltä tämä nyt vaikuttaa? Onko tämä oikeasti hankala? Ei mitään ei ole hirveän helppoa kaviittin laittaa, kun muuten ei olisi mitään aivoille purtavaa. Niin, ei olisi mitään aivotyötä. Mut mä annan nyt kirjaimen ja katos, ne luki mun ajatukset. Mä halusinkin tohon kirjaimen pistää ja T tuli nyt tähän näin. Elikkä neljäs kirjain tämän ammatin nimessä on T. Eli nyt on M-A-T. Joo. Niin kirjoita vaikka paperille. Tää koko rimpsu tästä näin, nuo kirjaimet, mitkä näet, ja sitten nuo viivat, mistä puuttuu kirjaimia. Niin sijoittele sinne jotain kirjaimia, niin mä uskon, että se sillä tavalla kyllä ratkeaa. Tää on uniikki suomalainen ammatti. Uniikki juttu ja tärkeä ammatti myös. Tarkasta ja tupla tarkasta. No niin, kuka keksii? Hei, meillä ei ole ihan hirveästi enää aikaa. Viimeinen tarjous on 700 € ostoslahjakorttina. Ei itse, mun pakko muuten kertoa hauska juttu. Niin, tulin tosiaan aamulla tänne studiolle ja meidän teknikko Jani, joo, Jani on vähän mua nuorempi, ja sanoi sitten, että hei, tämmönen ammatti olisi, missä olisi 5 A:ta. Joo, niin meidän teknikko tosiaan, niin ei sitten tiennyt tätä ammattia, että olisi ollenkaan olemassakaan. Mä sanoin, että on se, usko pois. Niin totta se on, että tää on ehkä vähän vanhempien ihmisten tietämä ammatti, mutta ihan varmasti kaikki suomalaiset, hieman vanhemmat ihmiset tietää. Jees. Näin kävi, että meidän teknikko parka ei tiennyt, mutta nyt olen sivistänyt häntäkin. Jees. Olen sivistänyt häntä. Tärkeä ammatti. Ja ihan oikeasti selkeä sitten, kun keksit. Hei, mä haluaisin nyt antaa vielä jonkun kirjaimen, niin annetaan tuotannon nyt päättää, että mitä kirjaimia ne haluaa antaa. Haluuko ne antaa kirjaimia? Tuotanto, antakaa kirjaimia. Joko? Oh, no niin, vau, wow, kattokaas. 2 T:tä. Hei, tässä on nyt viimeinen tarjous ja viimeiset vinkit. Kyllä, 2 T:tä tärähti sinne meidän sanaan. Ja viimeinen mahdollisuus lähtee mukaan nyt. Kääk!
700€ ostoslahjakortti naispotissa. Ja tässä on meidän vinkit. On aika pitkä ammatti, nimi. Tärkeä ammatti. Maaseudulla yleisempi, kaupungissa ei tarvita lainkaan, koska kaupungissa ei ole sellaisia paikkoja, missä tätä ammattilaista tarvitaan. Ainakaan kaupungin keskustassa. Tiettäkö, tuli nyt mieleen semmoinen, että vaikka meidän teknikko ei tiennyt tätä, tai siis kun hän ei tiennyt, niin mä oon sitten vähän huolissani, että tää ei nyt sitten ehkä kumminkaan kaikille avaudu, ettekä te keksi sitä. Niin, minä kyllä hyväksyn jonkun muunkin ammattinimen, ammatin, jossa on 5 A:ta, jossa et kerta kaikkiaan keksi tätä. Mutta tää oli nyt vaan tämmönen, että mä ajattelin, että tätä mä voin vinkata. Niin. Mä haluan vaan jonkun ammatin, missä on 5 A-kirjainta. Ei tarvii olla edes tää, mitä mä oon tässä teille nyt vinkkailu, vaan voi olla joku muu. Jos sä keksit jonkun muun, missä on 5 A-kirjainta, niin sekin käy. Siitä lähtee myös 700€ ostoslahjakortti. Ja hei, näitä lahjakortteja voi sitten käyttää tuolla GoGift-nettikaupassa. Siellä on kuule semmonen huikea ostoskeskusparatiisi. On paljon erilaisia liikkeitä. Sieltä löytyy ravintoloita, löytyy kampaamo, matkatoimistokin muistaakseni, vaikka mitä sisustuskauppoja sun muuta. Niin 700€ voi kuule hupsista vaan hukata sinne. Ja sit sä saat itelle sieltä tietysti vastineeksi kaikennäköistä, mitä sä tarvit. Niin jos haluat, että onni saattaisi sinua potkaista ja voisit tuon voittaa, niin mieti nyt ensin edes joku ammattinimike, missä on 5 A:ta. Tässä on yksi, mitä mä ehdotan ja mitä mä ajattelen. Siinä on 5 A:ta. Paljon on tullut vinkkejä. Mä toivon, että sä keksit just tän, se olisi siistii. Mutta jos sä keksit jonkun muun, niin hei, se on aivan yhtä hyvä ja sillä voittaa sitten tuon potin. Mutta sä et pääse tänne suoraan lähetykseen, ei ole edes mahdollisuutta, ellet sä soita, kuules, 0600 03 002. Niin, se on se meidän arpapuhelinlinja. Siihen kun soitat, ostat arvan ja saat mahdollisuuden olla se onnekas, joka tänne pääsee pälä minun kanssa. 700€, ping, potissa. Niin. Ihanan värinen vihreä tuo 700, setelin vihreä. Ja se sopii vähän mun vaatteisiinkin. Mulla on kaikki värejä tässä, eli kaikki värit kyllä käy. Taiteiden yö tänä iltana. Mulla on ihastuttava taiteen täyttämä pikkutakki. Maksoin muuten kirppiksellä 5 ja oli semmonen megajättikokonen, mutta minä tänä aamuna kuule pienensin sen. Mut hei, nyt mä haluan tietää, mikä on vastaus. Mikä on vastaus? Kuka on keksinyt? Kuka on keksinyt? Joko tämä ammatti, jota tässä itse keksin ja olen teille vinkkailut, tai joku toinen ammatti, jossa on 5 kappaletta A-kirjaimia. 5. Ei käy 4, 2, 6. Pitää olla 5. Ja hei, tää tietokilpailu päättyy, eli nyt pistetään tää päättymään. Box, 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 pistä puhelu tulemaan, jos haluat olla se onnekas, joka vastaa tähän ja voittaa ton 700€ ostoslahjakortin. Niin, puhelu tulee! Ja hei, muista, vaikka et voittais arvasta, vaikka sua ei onni potkasis ja et pääsis tänne studioon, niin hei, sä oot silti tehnyt hyvän tekeväisyyttä hylätyille eläimille. Turun eläinsuojeluyhdistykselle. Kyllä, eli iloinen juttu tämä kaikin tavoin. Mut nyt kuulkaas. Tietokilpailu on päättymässä, joten... Mitäs mun vihreä puhelin täällä? Voisit piristä. Ihanaa, mä puhelen puhelimelle. Jei! No hei, mä haluaisin puhella siihen silleen, että siellä olisi joku. Ettei mun tarvi pelkälle puhelin vehkeelle puhua. Niin. Mut niin, soispa se nyt.
No, pistäkää puheluun tulemaan, niin... tähän nyt kilauttais. Olisi kiva kyllä jo puheella jonkun kanssa, mutta... Mutta... Mä ehkä kerron teille pari vinkkiä vielä. Mä olisin tosi iloinen, että jos sä kertoisit mulle nimenomaan just tämän ammatin, mitä mä oon tähän niinku suunnitellut ja mistä mä oon vinkkaillut. Mä voin antaa vielä, vaikka mä nyt sanoin, että kaikki vinkit on nyt tullut ja viimeinen tarjous ja pälä, niin viimeinen tarjous pätee, mutta mä voin antaa vielä nyt sit pari vinkkiä. Joo, okei. Tähän ammattiin, tosiaan niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin liittyy eläimiä, mutta ehkä niin kuin aika erityisesti niin kuin mulle tulee aina mieleen siitä, että siihen liittyy semmosia eläimiä, jotka sanoo niin. Kyllä. Sellaisia eläimiä liittyy tähän ammattiin ja niitä hoidetaan. Ja sitten on sellaisia eläimiä, jotka tekee näin. Joo, sellaisia eläimiä. On paljon erilaisia eläimiä. Toki hei, kanat voi ihan hyvin liittyä myös tähän ammattiin. Eli tämmösiä niinku kotieläimiä. Ja maaseudulla tosiaankin. Ja sitten on sellaisia paikkoja, missä on näitä eläimiä. Ja niitä sitten hoidetaan. Ja sitten tämä henkilö menee sinne paikkaan hoitamaan niitä eläimiä ja tekemään muitakin hommia. Ja sitten ne varsinaiset tyypit pääsee viettämään omaa aikaa ja vähän niin vapaalle. Niin tämmönen ammatti. Kyllä nyt pakko keksiä. Mä toivon, että sä keksit just tän. Hei, ohjelma on päättymässä. Niin hei, ei tee tästä nyt liian vaikeeta. Jos sä et keksi tätä kumminkaan, niin ihan mikä tahansa ammatti, jossa on 5A-kirjainta, hyväksytään. Niin. 700€ ostoslahjakortti siitä ilosta. Pistäkääs puhelua nyt tulemaan. Hei, älkää luovuttako. Kuka sen nyt tietää? 0600 03 002. Ja kirjoita ylös se, mitä sä oot sanomassa. Se ammatti, mitä aiot sanoa. Kirjoita ylös. Tarkasta, onko 5A-kirjainta siinä. Tee se, ettei käy silleen, että se onni potkaisee sua ja sä pääset suoraan lähetykseen ja sit sä oot jossain sulle harmaita hajuakaan enää, että mitä sun piti vastata. Niin ei saa nyt käydä. Eilen kävi silleen, arvan ostaja oli ihan jossain muualla. Hei, ohjelma on päättymässä. 3 minuutin kello tuli tähän, se on nyt pakko pistää käyntiin kääk. Niin, koskahan se lähtee? Oi, se lähti. Noniin. Nyt on pantava homma pakettiin. Nyt en pysty enää auttaa. Enkä pysty hidastamaan ajan kulua. Meillä ohjelma-aika loppuu. Kääk. Ja hei, mä haluan, että tää nyt ratkee hyvin. Kertokaapas, mikä on vastaus? Ammatti, jossa on 5 kappaletta A-kirjaimia. Itse ajattelin, että tämä olisi kiva arvuuteltava tähän päivään. Kuka tietää, mikä tämä on? Tässä on vihjeitä, alkaa MA, sitten tulee joku kirjain, sitten on T. Ja tämä koostuu 2 sanasta. Toinen sana alkaa L-O. Ja siellä on sitten muita kirjaimia. Ei tarvi muuten enää täyttää kovinkaan monta kirjainta. Kyllä sen pitäisi ratketa. Ja mähän on siis itse nuorena. Mitähän mä olisin ollut? Olisinkohan mä ollut just joku niin kuin 14-15, siis tämmönen teinityttönen. Niin olen ollut meidän mökillä. Siellä oli semmoinen paikka, missä oli esimerkiksi näitä lehmiä. Niin, minä olen ollut siellä auttamassa ja tekemässä vähän tällaista hommaa. Niin, pistänyt lypsykoneita kiinni ja harjailu niitä lehmiä ja tämmöistä. Olen ollut auttamassa. Tokikaan en ollut silloin virallinen tämä. Mutta se oli ihanaa. Se oli kyllä kiva.
Vähän sai lehmiä rapsutella ja söpöjä. Tämä on tärkeä ammatti. Keksitkö? Hei, nyt on viimeinen minuutti käynnissä. Nyt täytyy vihdoin pistää arvopuhelua tulemaan, jos et ole vielä soittanut. Ja jos olet keksinyt 5A:n ammatin. Nyt on, kuulkaas, ihan viimeiset hetket tehdä se puhelu. Onneksi se on ihan nopea se puhelu. Ja hei, se puhelu voi olla sun onnekas puhelu ja saatat päästä suoraan lähetykseen. Yes. Ja siis 0600 03002 on se meidän numero. Niin jos sulla on joku muu numero, niin älä soita mihinkään muuhun numeroon, kun soita tähän näin. Tämähän siis vaihtui, kun meillä alkoi tämä Turun eläinsuojeluyhdistyksen kampanja. Niin jos sulla on tallennettuna joku muu numero, niin älä siihen soita. Soita tuohon. Niin. Ja nyt mä sit ootan, kääk, että kuka kertoo ja minkä ammatin. Toimiikohan tää? Joo, se toimii. Noniin, mä oon niin valmis. Puhelu tulee, jos haluat olla se onnekas. 0600 03002. Ja tiedäthän sen ammatin. Tai jonkun muun, jossa on 5A-kirjainta. Elä vielä luovuta. Hei, vaikka kello on nollilla, niin sulla on vielä mahdollisuus. Täräytä puheluun. Noniin, joko... Hei, niin kauan kun mä en puhu kenenkäänkaan, niin se voit olla sinä. Apua. Älkää pistäkö luuria kiinni. Apua. No. Hui, mua pelottaa. Toivottavasti nyt saadaan tänne joku. Yes! Arvaastanut henkilö siellä. Heippa, kuka siellä? Kaisa. Hei Kaisa. Mikä ammatti on kyseessä? Maatalouslomittaja. Maatalouslomittaja. Yes! Oikein! Niin, sä oot voittanut 700 euron lahjakortin. Onneksi olkoon. Ai, kiitos. Ihan mahtavaa. Moneen kertaan. No niin, ihan mahtavaa. Hei, kiitos kun osallistuit. Nähdään huomenna 11. Hyvää taiteiden yötä. Jee! Yeah!